Erikoissettiä tiedossa. Kongi Mega Zuma lauta ja sitäkin megampi subfoili Leviathan 1550, eikö se ollutkin? Joo. Tällä pitäisi päästä niinku kelissä kuin kelissä. Tai siis semmosessa kelissä, missä ei niinku pitäisi tuulla ollenkaan. Niin sitä ei edes sanota keliksi. Sitten pyritään tästä siipi, Duotone SLS. Tää on semmonen Lightwind setup, että alta pois. Se on mega. Siipikin on kohta pumpattu. Oli nopea siipikuivaharjoittelu. Eli tää tulee kumpaan käteen. Ei oo väliä fiiliksen mukaan. Turvarellu kiinni. Sitten jos mä olisin nyt vedessä ja tää siipi on näin päin, mitä mä käännän ympäri? Täällä tuuli kääntää sen, niin tää kapuat sitten sitä reunaa pitkin, niin kun käännät tätä reunaa itse tänne ylätuuleen päin, toisinpäin just. Okei, näin. Ja sit sä siitä annat sen tuulen vähän niinku kääntää sen. Käännät ylöspäin. Tälleen? Joo. Polville laudan päälle. Sitten etujalka siihen pystyyn, korkea polviasento. Etukäsi siihen puomiin kiinni. Ja sitten takakätelle ja sitten sä vedät takakätelle, niin tulee tehoa. Sä haluat. Joo. Sit sä nostit seisomaan ja pumppaamaan pyörivää liikettä. Yes. Aika kiva työntää tälleen eteenpäin, varsinkin jos on matalaa, niin ei tarvi kantaa. Joo, siis tuo jees. Sitten kun tulee se vinki siinä vielä. Ja se kun pyydystää, niin toisen peli kyllä viisi. Mistä se tietää, että on niinku tarpeeksi tuulta? Tää tiheräppeily, joka tulee tässä tummassa alueessa. Joo, et vesi näyttää tämmöiseltä tumman siniseltä ja siinä on tommoista kunnon röpeilyä. No niin, meillä on 90 senttinen masto ja uusi siipi, niin tultiin aika syvälle. Sitten hyvä korpo. No niin, sit mennään. Tuliko se maata? Se osutti maahan. Okei, eka yritys. Emil menee oikein jalan alle, sillä nyt pääsee vähän syvemmälle ja katsotaan pääseekö toisella jalalla sitten kerään vauhtiin ja voidin päälle. Pientä puuskaa tulee. Nyt lennetään. Tulee matalaa. Siellä se Emil menee. Tuulta ei oo nimeksikään. Ja ei vingailutuntejakaan kovin paljon alla. Ilmeisesti se subfoili toimii. Katsotaan pääsikö mä kohta koittaa. Ensimmäinen wingfoilausyritys. Okei, polviltaan kaksitus. Alussa kaikki energia meni oikeastaan tasapainotteluun ja wingin kontrollointiin. Ei ollut vielä puhettakaan siitä, että yritettäisiin foilin päälle. Ja toiseksi se siiven kääntäminen joka kaatumisen jälkeen oli raskasta ja jopa raivostuttavaa. Siipi alkaa nostaa niin aikaisemmin. Jos ei oo tää tullut eteen, niin kyllä tässä päästä foilille. Tää on ihan käsittämätöntä harpoilu. Oot sä vaikuttanut? No sanotaanko, että en mä ois uskonut, että ero ehkä on niinku noin. Oi vittu laudan. Naru kärkäs. Mitä rukukas sen kiinni?
Kyllä mä nyt harjoittelen vähän nousee siihen päälle, niin kun on kovempi tuli, niin vaan mennä. Tonne oikealle on aika helppo mennä ylätuuleen päin. Okei. Okei, me ollaan törmäyskurssilla. Aivan sitä päivää, kun taas kivaa. Välillä Wingin kanssa oltiin ihan solmussa. Tää olikin yksi ensimmäisen sessarin teemoista, että opeteltiin käsittelemään tätä Wingiä. Ensimmäinen Wing-sessari. Alku oli vähän haastava, mutta sen jälkeen pääsi kaksittamaan ylätuuleenkin ja päästiin pumppailemaan foilia ylös. Ei ihan vielä päästy liitoon, mutta ei se kaukana ollut. Ensi kerralla sit. Morjesta vaan. Alkaa syyskuu olla jo aika pitkällä. Toinen Wing-sessari tulossa. Ekalla kerralla oli vähän laimea tuuli, mutta ehkä perusteista saatiin kiinni. Ja siipenä on tommonen iso Subfoilin Leviathan 135. Emil tulee valvoa mun suoritusta sitten meidän foilin kanssa. Tässäkin on vähän kyssäreitä, kun laudasta on otettu pala pois pumpfoilisessareita varten. Leijanakin on vähän kyseenalainen nobiile vuosien takaa. 2010 on aika branikka. Ei rappeja. Eiköhän sit mennä kattoo miten käy. Haarvälin reiästä alkaa virtaa vettä bolsseihin. Sitten mä oon vittu jäässä. Pääsenkään mä tästä? Hyvät marginaalit. On se pirun vielä vaikeeta. Jotenkin niinku on haastavaa. Emil lähti näyttää mallia, mutta ei se Emilillekään nyt ihan superhelppoa, koska tossa on toi sopii foili. Ja kun Emil on tottunut siihen kongifoilisettiin, niin on tossa jotain uutta. Mutta tossa on mulle kaikki uutta, niin on haastavaa. Kyllä tässä saattaa mennä hetki. Tossa ajaltapaikassa kävii paljon enemmän kuin tossa kongisettiin. Okei. Okay, I'm done. Niin, tossa on vähän sellaista niinku vaihtelua, että miten se toimii se Wingi oikein. Ja nyt on kyllä aika rajaa kelit jo, että ei se silleen ollut, kun tossa tuli puuska, niin tehoista kiinni, että tehoja kyllä oli hyvin, mutta balanssi ja sitten wingtippi osuu veteen ja nosedivea ja kaikkea muuta. Mä en tiedä huomaat sä se Wing on vähän silleen läppänä, se ei oo ihan silleen niinku täysin tuultava. Joo, ja siinä oli myös se, että sit mä vähän taitoin sitä, niin se aika herkästi se Wing-tippi osuu sinne. Sitten siinä on jotenkin, että menee alatuuleen, se menettää tehoa ja sitten se tippaa. Mun mielestä siinä pitää vähän väkisinkin pumpaa. Sitten vähän menee silleen, että tää pumppaa, niin musta tulee aina niinku tippiä siitä mitään. Muutaman kerran näin pitkä, niin sulla on ihan yhtäkkiä ihan hulluna vaan. Okei. Se on ehkä semmonen, mitä kannattaa testaa. Pumppasti ihan hullutupaa jalloilla. Vauhtia tuli varmaan siitä jalkapumppauksesta. Ja silleen niinku melkein silleen tässinä siitä. No niin, 3. Wingipäivä lähtee. Eilen oli toinen Wingipäivä ja päästiin jo foilille pari kertaa. Niin nyt olisi tarkoitus päästä vähän paremmin ja tuuli vähän parempi. Kottikin näyttää ainakin aluksi aika hyvältä ja ei ole hirveästi aaltoa, niin pitäisi olla helppo harjoitella. Katsotaan miten käy. Ihan ok tuuli ja aallot näyttää aika minimaalisilta, joten pitäisi olla suht easy tasapainotellakin laudan päällä. Emilkin pääsit. Ai, pieni crash.
Tässä oli päivän eka lähtö ja heti tuntui siltä, että tänään tää onnistuu. Tuuli oli vähän jämäkämpi ja aallot pienempiä, niin ai että se tuntui lähtevän helposti. Se oli ihan hyvä alku. Sitten olikin latu auki. Nyt ei enää tarvinnut kuin vaan ajaa eteenpäin. Sitten toinen juttu onkin, miten päästä pois. Kolmas päivä Vingillä. Päästiin ajaa aika hyvin. Vasemman jalan halssiin, nyt vielä oikean jalan halssiin takaisin rantaan päin. Paikka on kyllä aika priima. Horit, kari. Ei oo hirveetä aaltoa ja kaakkoistuuli. Aika kiva sideshore. Pääsee tuosta rannasta suoraan ajaa. Ei tarvi koko ajan ajautua rantaan. On kyllä steady. 90 sentin mastolla ei pitäisi breachikään tulla ihan heti. Emilkin on aika lähellä. Vitsi tässä kun tää peittää Visionista silleen 180 astetta niin. Nyt round 2. Oikea jalka edellä. Vasurilla menee kyllä hyvin. Käännös nyt ei ihan vielä mennyt, mutta se oli ehkä oletettu. Aika lähellä oli toi oikea jala tolpalle nousu, mutta ei ihan skulannut vielä. Tänne vasemmalle tää nousee niinku itestä. Oikea jala halsi. Jotain kliksahti ja oikea jalan halssikin alkoi sieltä tulee. Tuulen nopeuskin vähän kasvoi, niin sillä saattoi olla osuutta asiaan. Just täydellinen keli tälle setupille ja näille kokemustunneille. Mä preferoisin vähän pienempää vingiä. Aika niinku parhaat mahdolliset olosuhteet. No niin, eipä mitään. Kolmas sessari, molemman jalan halssit ajettu. Seuraavaksi käännöksiä, mutta ne saattaa olla sitten seuraavalla videolla. Mutta ei tää vingailu nyt niin vaikeeta oo. Ehkä tärkeintä alussa, että on sopivat vehkeet sopiviin olosuhteisiin, niin mukava harjoitella. Jos olosuhteet on huonot, niin siinä vaan pahoittaa mielensä. Aika matalalle päästiin. Kyllä tässä ehkä vähän vingikärpänen puras.